Tervehdys, arvoisat katsojat. Sehän olisi maanantain kauppakassia. Mä kävin hakemaan tuosta takastulessa keskustaa Sokokselta niin tämän sokeriton mehukatti 1x3, ja 1+3 laimennussuhde. Ja tämä maksoi 2,99. Mutta mä en tämän vaan pikkasen ehtinyt vertailla, kun pääsin samalla bussimaksalla ees taas, niin piti hoppua pitää. Niin tosiaan tämä mehukatti, niin näissä oli joskus 1+5 ja 1+4, nyt on 1+3 ja varmaan parin vuoden sisällä 1+2. Näin se tietoinen ja hinta pysyy samana. Joo, sitten Lidlin kama tonnikala, vedessä 1,19 ja oliiviöljyssä 1,39. Sitten mä otin tämmöistä pikaruokaa, lihakaalilaatikkoa. Mulla on tuolla sulamassa porsaan suikalepaisti, että siitä tehdään tänään pataa. Koskikylä kaalilaatikko 2,49. Maalaismunat oli viimeksi 1,05, onko tapahtunut muutosta. Virikehäkki mun on 1,05. Joo. Sitten rasvatonta maitoa, eli jahkaa 82 senttiä. Sitten nämä on hyvin nämä reissumiehen 37 senttiä paketti, että niitä asti muutama. Toinen menee pakastimeen ja toinen menee nyt nautittavaksi. Sitten mä ostin HK:n ylikypsää palvikinkkua. Ja tosiaan tämä maksoi niin kuin 2,47. Eli se mikä siinä oli Koskikylän palvikinkku, niin se maksoi jotain se oli huomattavasti halvempi kuitenkin. Olisiko ollut 1,99 tai jotain. Mutta mä laskin, katsoin kilohinnon, niin tässä siinä oli vain 270 grammaa, tässä on 300 grammaa, niin tämä HK:n ylikypsä saunapalvikinkku tulee halvemmaksi. Aika monet osti sen toisen, mikä on kilohinnaltaan kalliimpi, kun se on pienempi paketti, mutta näyttää halvemmalta. Sitten ostin tämmöisiä grillimakkaroita, noihän menee suoraan sitten testiin varmaan. Noitakaan, kehän toi muuten oli. Grillimakkara siinä lukee vain 99. No tutustutaan siihen tarkemmin, ei siinä mitään muuta luekaan. No. Sitten oli omenoita. Noin 1,99 kiloa. Sitten oli muuten uusia perunoita, mä kerkesin lastaa ennen kuin mä katsoin, että kilohinta oli 3,99, niin jäi sinne. Eli ostin tämän 2 kilon paketin perunoita ja se maksoi 1,19. Niin siinähän ei ole sellainen kilohinta kuin 58 senttiä. Näin se luulisi olevan. Sitten edamjuustoa mä ostin. Siinä oli kauhean vertailla kyllä näiden kanssa. 4,55 oli tämä, mutta siinä on 1,25 kiloa. Aika kiva, kun kaikki valmistajat eri kokoinen paketti, niin vertailu on hankalaa. Täysmaitoa. Ja sehän maksoi sen 95 senttiä. Sitten mä ostin tämmöistä appelsiini täysmehua, kun mä en ollut varma vielä, että saanko mä kun Lidlissä ei ollut kuin sekamehu ja vadelmaversio, mä en tykkää siitä mausta, niin siellä ei ollut muita vaihtoehtoja, niin sen takia mä hain ton toisaalta. Mutta mä ostin varmuudeksi ton, kun mä en ollut varma, että löytyykö sieltä tollaista. Ja tää maksoi 71 senttiä. Eli tostahan voimme sitten verrata tänne, että 71 senttiä täysmehu. Ja ton kun kertoo 6, sehän tekee silloin 4, 6x71, 4,26, kun se nyt on, näin pikaseen. Eli toisin sanoen, nämä on siinä ja siinä, että onko toi laimennettoman vehun sama hinta. Mikä se hinta tässä? 2,99. Joo, no on se vähän edullisempaa, mutta se on tietysti laimennettua ja maustamatonta ja sokeritonta ja kaksi maan ripää. Joo, mutta tässä tänään maanantain kauppaostokset.